Morjesta! Moi! Tänään me tehdään telepatiahaaste. Jep, me teipataan meidän kädet yhteen tällä teipillä. Ja sitten nostetaan täältä kulmasta aiheluokkia ja testataan, että toimiiko meillä telepatia. Elikkä, sanotaanko me Jassun kanssa samat vai eri asiat? Noni, nyt teipataan. Ole hyvä. Kiitos. Urheilija. Okei, okay, joo, tiedän. Oota. No niin, joo. N, Y, T, nyt. Iivo Niskanen. No molemmat oli kotimaisia. Kyllä. Ja talviurheilijoita. Eli piste. Ei. Ei pistettä, mutta lähellä. Okei, okay, sun vuoro. Otan ton. Oh, ihana. Okei. Jälkiruoka. Noniin. Mä tiedän jo heti. Okei, okay, mäkin. N, Y, T, nyt. Jäätelö. Juustokakku. Almost. Tää almost toimii ihan yhtä hyvin kuin viimeksi oikeesti. Suvuki. Meillä on vielä monta lappua mahdollisuuksia. Eläin. Joo. Mä tiedän kans. Näin. N, Y, T, nyt. Koira. Yes! Tällä ei vaata. Nyt tuli. Oh, no niin. Ei. Joo, nyt mä näen. Joo, okei. Okay. Mä menisin sanoa sen jo. Mä menen tän pois. Oota, eikö mun pitää sanoa? Mä en liian ineessä tässä jutussa. Kategoria on maa. Okei. Okay. Joo. Okei, okay, joo. N, Y, T, nyt. Nyt. Espanja. Onks nyt tää nyt ei oikein? Tää ei ihan suju, mutta menee yks. Pitäisikö laittaa molemmat? Meillä on jo yksi. Okei. Okay. Instrumentti. Joo. Niin. N, Y, T, nyt. Piano. Miks sä sanoit viulu? Mitä ihmeen yhteistä sulla on viulun kanssa? Ei minä tiedä, se tuli mulla ekana mieleen. Hupsis. Vihannes. Mä otan mun tehtyä tiedä, mikä on vihannes. Joo, no niin. Niin, ettei se oo juureskata. Niin. No niin. N, Y, T, nyt. Kurkku! Yes! Tää on tää sujuu! Joo. No niin. Tää menee paremmin, kuin mä oletin. Luuliko, että me saadaan yhtään? Joo. Huone. Okei. Okay. Joo, huone. Joo, no niin. N, Y, T, nyt vessa! Miks sä sanoit vessa? Eikä mulla on pizza heitä. Mä haluun vaan juustokakkua, niin mä sanoin keittiö. Vuoden aika. Okei. Okay. No niin. N, Y, T, nyt kesä! Noniin! Me saatiin kolme! Yes. Oota, monta tässä ees oli? En minä tiedä. Ota vastaan. Yks, kaks. Kolme, neljä, viis, kuus, seitsemän, kahdeksan. 3/8 on melkein puolet. Niin, melkein puolet, eli vähän niinku puolet. Niin, eli jos meillä olisi ollut kaksi kättä teipattuna. Niin me oltais varmasti saatu ainakin 7. Ainakin 7. Jos olisi ollut vielä yksi jalka, niin sit se olisi ollut 8. Tää. Annetaanko lämpit vielä? Tää on joka kerta mä menin sille. Tän kyllä nyt poistaa tosi soijanen. On mukava olla kanssasi, mutta tää on ihan kuin repis jotain laastaria irti. Okei, nyt mulla tulee vasta niinku toi iho vastaan silleen kunnolla. Mitä satukka niin paljon? Tää haaste oli ihan supernopee. Me vaan kirmattiin sen läpi kunnon drivilla oikeesti. Ehkä meillä oli niin hyvät energiat. Tää telepatia kohtas jossain määrin. Mut mun käsi on kyllä tosi punainen tosta. Olenkin vähän. Ehkä se rauhoittuu siitä. Vai nyt siihen tulee nyt palloja. Tää on tällasia. Kuoli. Mä kuolen! Tykkää sä tästä videosta, tilaa Galaxin YouTube-kanava ja mikä tärkein, mene kommentoimaan meille uusia haasteehdotuksia. Ja me nähdään taas ensi maanantaina!